Kolo var. Joo. Menikö se puulaa äsken? Mennä. Näki mut. Näin. Lähenee mua. Okei. Okay. Haluatko, että pidetään ääntä tähän? Ei tarvitse, että ootas mua. Jäi. Minne meni? Mä näen tän toisen. Pysy nyt paikallas vittu, mä muista päähän. Missä ne on? Toinen jäi. Joo. Juoksee Kostinista. Kostinis sisällä. Tää ja lähenee nyt mua. Tuli yli. Ja laiskempi kuoli. Okei. Okay. Tossa kassalla. Siis tota kun piti ampua tosi tyyppiä kai siin. Missä tyyppejä? Se jäi. Mä etsin sitä reunaa pitkin. Joo. Tällä ei. Kuoli. Shoot if you see him. Killed one. So, three teams. One died. 240 people in the up. Three teams walk into. Killed one on the other one. On. Come on. The patient. He's at the door. Hold up. Dead. Missä sinne pääoville ja sitten ylös? Mikä se on? Eikö sillä ole RPK? Hyvä. Aha. Vitu hyvä. Tapoin toisen. Mä tapoin sen toisen idean liukuportaille. Ehkä tapoin toisen. Kossanen rappu sinut. Ja kossa rappu. Dead. Chat tule. Dead. Se sivu. Taisi levähtää. Kossari rappuset ylös ja mee pizzakat. Tuleeks joku oikealta idealta päin? Ei. Orsille. Tapoin sen oikeen äijä.
Nyt tulee. Dead. Kyllä. Näet sä tota Sepi, onks sit... Ja meet nyt tätä Jaakobin käytöntä. Pelaaja tossa alhaalla. 2. 3. Kaikki dead.